Tervehdys arvoisat katsojat, tässä vielä makutestiin tämä Wilhelm Grillidoki. Eli tuossa kun avasin paketin, toverin sen mureni tähän, että saapi nyt sitten nähdä. Mä en laita mitään mausteita, että mä kokeilen maistaa tämän ihan kylmiltä. Että tämä oli siis tarjouksessa sivas kaksi pakettia 2,5 eurolla, eli 1,25 kappaleja. Siis makkarassa 61% lihaa. Eli Grillipalkkani Wilhelm. Katsotaan nyt sitten, mitä tää tykkää maistua. Ja tämän lämmitysohjeen mukaan oli 1 minuutti mikrossa. Eli joo, tossahan se lukeekin. Valmistettu suomalaisesta lihasta. Joo. Se on. Joo, ja toi toinenkin video tulee tuolta sivasta, kun oli hinta-laatutakuut, joku käyttää taas. Sen näette tällä kanavalla, kunhan me tässä kerkee. Ja se noin murenikin, aika kovaa. Noin, nyt se on minuutti, one minuutti. Mitä tässä on vielä mahdollisuus polttaa suunsa, kun tän heti lyö naamata ulos. Joo, nää yleensä nää rasvamakkarat on niin saatanan kuumia, että kuumia, kun laittaa tuonne mikroon niin, tai jotta kuumentaa, niin ne niin kuin ylikuumiksi, että se on varmaan se rasvan määrä, mikä tekee sen. Miten mä nyt ottaisin, että mä poltais suutelisi? En viitti haukata siitä. No toi on ainakin pehmeätä toi sämpylä. Joo, kuten näette, niin tää on aika tämmönen. Hyvä. Meipä se nyt kuuma. Eli tässä saa tosiaan olla vähän varovainen, ettei lämmittele liikoja. Mulla oli toi minuutti suurin piirtein, mutta tää on tää tyylinen. Nyt maistetaan tälleen kokonais. Ihan kelpo hodarihan tää on, mutta ei tää kyllä pärjää Ikea-hodareille. Mä hieman lasittaa, että se ei nopeasti mene ihan kuumaksi, että meidänkin mikrosta toi minuutti on niin pieni raja, että kun sen laittaa, niin se on hankala lämmittää, mutta mä annan tälle vaan 3/5, että ei tää ihan favorite, että Ikean hodarit on paljon parempia ja ruokasampia ja halvempia. Eli 3/5 mä annan tälle Wilhelmin Grillidogille.